Morjesta. Mä aloitin yrittämisen, koska mä halusin päästä toteuttamaan mun omia unelmia ja päästä tekemään niitä asioita, mistä mä itse pidän. No huoltoauto ja työkalupakki. Siitäpä se omalla kohdalla ainakin kaikki lähti. Yrittäjyys ei ole kyllä mikään helppo polku aina. Toisaalta siinä sitten mikä tahansa on kyllä mahdollista. Minä olen ollut metallimies koko ikäni. Hitto vielä yrittäjänäkin jo 30 vuotta. Alussa oli mies ja autona Morris Marina. Mies toimi, auto ei. Nykyään yrityksissä on 250 eri alojen ammattimiestä. Autona on Mersu ja kaikki toimii. Rohkeutta, tartu sinäkin tilaisuuteen. Kyllä yrittämisessä ihan parasta on tiedätkö semmoinen vapaus. Eli ihan minä itse voin itselleni määritellä ne päivät, minkälaisia ne on, eikä ne koskaan ole samanlaisia. Niin se on aina vaikka mitä ihania variaatioita. Tarkoittaa sitä, että mä yritän ja jaksan ja teen. Yrittäminen on hyvä kysymys. Mä aloitin sen Säkä-nimisen bookrock-bändin kanssa. Siinä oli nämä kaikki samat elementit, missä nyt on yrittämis. Sen jälkeen toinen tarina oli tämä muurikka, muuripohjapannu. Ja nyt me tehdään tosiaan näitä pönttöjä. Tämä on mun juttu, eli me tehdään erinäköisiä juttuja ympäristön suojeluun, energiakuvioihin, liikkuvaan kalustoon. Moi! Varkauden kauppakamarilla on nyt haku päällä. Me etsitään uusia leijonia. Rohkeita, yrittäjähenkisiä opiskelijoita, joilla on mielessä liikeidea. Sinä Varkauden alueella lukiossa, ammattiaikuisopistossa tai ammattikorkeakoulussa opiskelemaan. Ilmoittaudu mukaan 100 uutta leijonaa liikeidea kilpailuun. Homma starttaa perjantaina työpajalla 5.5. Varkauden lukiolla ja huipentuu ensimmäinen päivä joulukuuta leijonan luolla tapahtuma. Voit ilmoittautua joko yksin tai ryhmässä. Ja tässä on kuulkaa seikkailu, joka ei toista. Tällä matkalla saat kokeneita yrittäjiltä tukea, keinoja, konsteja, suhteita ja vinkkejä sekä myös opintopisteitä. Ja luvassa on myös rahapalkintoja. Voittaja saat vain 500 €, toiseksi tullut 1 000 ja kolmas 500 €. Aina kannattaa yrittää. Ja sit, ei kun kipin kapi ilmoittautumaan. Vastoinkäymiset opettaa, vahvistaa ja sitkistää ja panee yrittämään entistä enemmän. Lähde mukaan! Me yrittäjät koetaan toinen toisiamme. Nyt lähdet koittamaan, niin sitten ei tarvitse jälkeenpäin miettiä, että olisiko sitä voinut voittaa. Ei kuule, aina kannattaa tarttua tilaisuuteen. Menee se syteen taas saveen. Yes. Epäonnistuminen on. Paskamaistahan se on, mutta siitä voi tulla hienojakin juttuja. Ja monesti, kun oot kävellyt harhaan, niin löydät uuden polun.